onhan tässä aika hyvin tullut. Jumalauta, missä on katumaksut? Pitääkö nousta autoille? Pitääkö nousta autoille? Pistä sitä rahaa nyt, saatana, tähän. Tuuppa tänne. Tuut tänne. Ja koiravero maksamatta, saatana jätkä! 24 tuntia aika, 24 tuntia aika! Se loppuu, saatana! On se saatana, kun ei rupee rahaa ensin! On se perkele kumma, jos se rupee löytymään! Katumaksut tajuut sä! Koiraverot on maksamatta, jos sä nyt tajuu! Ja jumalautaa sitä rahaa tänne! Tajuut sä! Et sä ymmärrä! On se saatana kumma, jos ei oo muusikolla rahaa, perkele! Rahaa hintavat tänään! Sinäkin läski, saatana, siinä syöt konitsa. Siinä on taas idea. Sun syy! Pääsit palauta autoon, Auto! Auto!